Suomen Kaljaporinaa. Huomasin tuossa, että kanavan tilaajamäärä on ylittänyt 1000 rajan, maagisen 1000 rajan. Mä yritän tehdä tässä pikapuoliin joku spesiaali, mä nimittäin just vasta huomasin tuon asian. Niin, aika uskomaton juttu, mutta nyt on Kaljaporinaa tosiaan. Toni antoi mulle tämmösen oluen. Pyynikin Mango Watermelon Milkshake. Hyvin kesäisen kuulonen juoma. Ai ai. Ja tähän on tämmönen 4-prosenttinen Session Milkshake IPA, eli säädetään ohramallasta, vehnämallasta laktoosia. Ja sehän on näissä vähän sama kuin milkstouteissa, että se sillä laktoosilla yrittää tehdä semmoista tietynlaista jämäkkyyttä siihen runkoon. Ja tämä kun 4-prosenttinen, niin sen ymmärretään, että sitä ei paljon muilla keinoilla voi tehdä siihen. Joo. Yhden semmoisen milkshakeipan mä joinkin. Se oli aika alkupäässä näitä mun Kaljaporinan videoita. Olisiko ollut... Ei ehkä ihan ensimmäinen, mutta hyvin alkupäässä kuitenkin. Ja sen muista se oli hyvin saman näköinen kuin tämä. Pyynikin panimo. Tämä käsittääkseni vähän leijuu siinä rajoilla, että onko se enää pienpanimo vai ei, mutta muistaakseni jonkunlaista semmoista ongelmaa ollut tuon jaottelun kanssa tässä niin kuin byrokratiapuolella. No niin, ja nyt lähtee. Eli onko maku maitoinen ja makea? Tämä on kyllä eri homma, niin kuin se on niin, niin jotenkin semmoinen paksu tuo maku kuitenkin, mutta silti raikas. Erittäin mielenkiintoinen. Joo, tästä mä tykkään. Tätä suositan kaikille kesääjille. Peukku nousee. Kiitti Tonille. Näin jatkamme. Mikä tää on? Helatorstai-ilta. Morjens.